Joo. Niko otti vähän etukäteen tuo avaamissa. Näitä yritetään avataan videolla. Ja täällä päivissä me asutaan vähän kriisiä näiden Pokemon-korttien kanssa. Ei löytynyt yhtään pienempää. Ei varsinkaan löytynyt normaalista, jossa on hyvät kortit, kun on 3 kertaa halvempi. Kuvaa tänne. Joo. Kihoilee. Sä näytit nyt sen koodin. Ottakaa koodi. Ei kukaan sitä oikeesti ota, kun ei kukaan katsottu. Kun me tätä kuvattiin, niin viimeisellä videolla oli 20 katsojaa. Tää on tämmösiä. Se oli musta ihan hyvä. Joo. Hitto kun pitää kuvata ja avata tässä. Noniin. Sä voit joo! Hän on saanut tätä metallia auki ja sä... Niin, mut No aivan sama. Ei se haittaa. miten näissä meni tässä? No se oli se energia, oli se. Ja sitten laitat sinne, näet sen energian. Ja siirrät tämän vaikka sleeviin tai jonnekin sun En kansioon. mä vielä. Aina vielä. Kato kun sieltä tulee. Sieltä tulee. Sieltä tulee. Sieltä tulee. Sieltä tulee EX. Mamma. Oota, mä lasken tän hetkeksi tähän. Ihan Onko hetkeksi. se pause? Ei oo paussilla. Älä laita! Paussi loppu. Joo. Se, en tiedä, että se oli paussilla. Vaikka Niko laittoi se paussi, mä luulin, että laitoin se pois paussilta. Sähkö. Jolti. Ei mikään. Tällä on ihan hyvä evolvi. Jos on pelata kortteilla, niin se voisi olla ihan kiva. No, nyt tulee X-kortti. Rekirock. Se on legendaarinen. 2. Tupla. Tupla Rekirock. Hieno. Avataan nyt tää. Toi on hieno. Rekirock, se on legendaarinen. Mä en ymmärrä, miksei legendaariset voi olla niinku semmosia full artteja. Päästetään toi vikaaksi, kun se on hienompi. Kun tää. Ai mikä? Tämä. Se on eri pakkanen. Okei. Okay. Niin tässä on vaan 4. Sähkö taas. Pinsuksi. Deino. Mausta. Hot. Nyt tuli EX heti kun ainoa pakko, jossa mä oon tähän mennessä sanonut, että... Toi on vaan 5 euroa. Mä siis kummassakin pakassa sanonut. Kummassakin alkupakassa sanonut, että nyt tulee EX. Heti kun mä en sanonut... Ei videolla ei nähty. Ei sun lippis nähtiin. Onko siellä tulossa jotakin? Mä en nähnyt. Ei sitä nähty. Siellä on jotain kiiltävää näytti. No kaikki reunat on kiiltäviä. Ei ihan oo. Se oli aika kiiltävä. En tiedä oliko jotain. Ei kukaan nähnyt sitä, mutta se spoilasit sen, niin sä menin pilalle. En tiedä, jotkut on niin tarkkoja. Ei oo. Tai no on jotkut, mutta... Kato, kun ei oo mitään. Tiputis melkein lattialle. Tämmöset EX-t lisää. Joo, näet 2 avasit. Joo, nyt pikku tauko, kun meidän pitää siivota tää pöytää ja sitten mä alan vaan. Tässä on 1 Paldea Evolve, 1 Twilight Masquerade, 1 Tornituke, 2 Tornituke, kehittämään tyhjä. Aloitan näistä, koska mä en oo kumpaakaan näitä koskaan mennä vaan. Kato, kun ekasta tulee Full Art. Full Art EX. Onko semmosia? En tiedä. Toivottavasti on siellä. Näytä videolle. No. Okei. En mä ajatellut, että ketään kiinnostaa näitä. Ja kun mä avaan sitä pakkaa vaan sitten, kun mä näen kortit. Hopsback. Noniin. Metaan. 3. Alolanko. Kato.
Mitä? Nähmää. Ole hiljaa. Tää on Charhuan Mä Evolve. aloitin sitä ekassa, mikä tuli siitä pakasta vissi, jos muista oikein. Joo. Mikä energia? Energia on fighting energia. Juu. Missä hitossa? Pieni tauko, katsotaan Ei. hinta. Joo. Se oli 5,50. Niko pakotti mut sanomaan sen hinnan. Ha. Lähettäkää apu. On nuokki jotain vitosen nää. Ää, Mikä mulla on? Jos niin kerran haluatte nähdä, kun minä tämän muovin huonosti avaan. Viime kerrasta jäi traumat, kun avasin niin huonosti. Ole hiljaa. Katsojat saa traumat. Kato nyt. Elinikäiset traumat pitäisi tuottaa. Katsojat saa traumat. Onneksi ei ole paljon katsojia ja kukaan haukkumassa mua kommentissa. Paitsi nyt kun mä sanoin, niin apua, mä mennä ja haukkuun. Mä laitan muuten kommentit pois, jos niin tapahtuu. Ei, et laita kommentteja pois, se ei haittaa. Se tuntuu, että tulee mitään. Ainakaan. Ai onko? Mikä hitto tämä? Tämmönen. Koska Lilli SPR. se on Pokemon tuuli. Lota. Katot kun tulee toinen X. Fuck. Sama Fuck. artti. Fuck. Ootta. Se oli 12 12 euroa. €. Sama kortti, eri artti. Fuck. Mikä tuu? No elää pysy. Luuletko, että mulla on oikeesti motivaatiota laittaa sua sinne? Sillä on tommonen. Mulla on tämmöset rumaat. Ole hiljaa. Kato kun minä saan sen Pokemon, jota ei ollut näitä. Mä en olisi halunnut Se ei tämmöstä. näytä videolle. Mä en halunnut tämmöstä. Mä halusin semmosen toisen. Se jos oli se Chasian. Niin. Se Mä oli hieno. tämän. Mä olisin halunnut sen kortin, koska mä tykkään sitä paremmin. Miksi on ne? Vaikka mulla on jo se kortti. Kato, mulla on se kortti. Mulla on se kortti täällä. Mulla on jo Chasian täällä. Mä haluan toisen semmosen, koska Chasian on hieno. Hieno Pokemon. Joo, mut näytä videolle. Ei! Fuck. En näytä minun Ei herra jumala tää jauke. Mä näytän sut sit. Okei. Chilla. Jos se saa yhdenkin kortin, sä oot voittanut tää. Mä saatan muutenkin. Niin. Minä uhkaan, jos Niko voittaa taas niin kuin viime kerrallakin. Ensi kerralla Niin, vaihan viime pataa kerralla just minä ennen kuin voin. alkaa. Nekin lasketaan ne hinnat. Mitkä hinnat? Jos se yhden kortti se on sillä enemmän hintaa kuin nuillakin. Sekin lasketaan. Niin, toi oli 200 €. Mä en tiedä noista sun kohdista, mitä sä teit, mutta kummikaan ei oo full artti. Full artit on paljon arvostaa. Katsotaan videon lopulla ja sanotaan teille, Ja. kumpi voitti. Ja se oli... Älkää kattokaa. Ja se oli... Tää se onkaan- vittuu sä, hei. Oikeesti. Ja se onkaan... Kun toi on... Voi niinku- jumala, siellä on visi taas. En tiedä, En mä onko, tiedä, en ei tiedä. Kun toi oli full artti, se on arvokkaampi, se oli secret. Ei se ollut. Okei, mä vähän spoilasin itselleni. Tai no, Ei nää nähnyt. Ei musta siinä ollut. Ei mustakaan, ei Ei se näyttänyt. musta näyttänyt siltä, että Se olisi. oli se holo vessi. En mä tiedä. Siis se oli ihan semmonen normi. Semmonen normi jossain vaiheessa, Quatre on. Ei oo mitään todennäköisyyttä, että olisi. Kato, ei ollut. Ha. Monesko fighting? Joo, mähän sain tämmöset peräkkäin samasta pakasta. Mikä se nabilit on? Okei, ihan kiva. No ihan saman näköiset. Saman näköiset, paitsi toinen on holoreverse. Niin. Kuuluuko tää olla tämmönen, Niko? Niin. Eikö? Ei. Mä oon tyhmä. Niin. Ei mitään. Unohtakaa. Joo. Kato, sait minä kerrankin sen oikein avattua. Et. Joo, Onnistuin sait sä elämässäni. Niin. No, yhden kerran. Kertaan parempi kuin ei ollenkaan. Eli Eli minä niin. on parempi niin kuin siellä. Minä oon aika monesti onnistunut. Et oo. Kertakaan onnistunut. Joo. Okei, toi ei välttämättä ole. Mä en nähnyt. En nähnytkään, koska se näkee ainoastaan tästä kulmasta. Miten tää on Dragon Type? Tää on hittokala. Jos se saa. Ei se oo. Yes!
Okei, se on kuitenkin hienompi, mitä sun kaikki muut kohtit yhteensä. Ottakaa hetki. Hisui. Okei, Niko katsoo paljonko ton naisva oli. Tän naisva oli 15 euroa. Ei, 5 euroa. Ottakaa. Jos se on 29 euroa, niin saan sulta 100 euroa. Okei, se lupasit jo. Ei. Se lupasit. Se oli alle 5 euroa. Se oli alle 5 euroa. Ei Pitääkö näy. olla hei, kato, kun jotkut oli semmosia vanhuksia, kato, niin niitä ei pitää nähdä lähellä. Se ei näytä. No mistä mä tiedän, se on jotakin vanhuksia katsomassa? Laittaa se hetkeksi. Miksi? Katsotaan, mä katon tän. Voi me jäpätä niin jotakin. Et voi. Mut mullakin on toi, joten mä saan yhtä paljon. Koska se tulee aina näissä. Tulee aina näissä samoissa. Semmoinen kortti. Ja mä vaikka näyttää jotakin mun kortteja. En ala näyttää korttia. Kukaan ei halua nähdä niitä. Tää video on kuvattu on 11 minuuttia 15 sekuntia. Se on 4,70. Joo. Joo. Se on 4,70. Mä voitin. Jee. Opa. Mulla oli 10 jotain. Yhtään. Ja tää on Minkä? 15. Se ei 17 jo. Sulla oli alle 15. Vähän alle. Niin sulla oli yli melkein. Sä voitit jollain 5 eurolla vaan. Mä voitin sut viimeksi jollain 10 eurolla. Oppa hiljaa. Ei, mä voitin sut ihan helposti. Mä kuvaan sun naamaa, koska sä hävisit. En mä oikeesti. Sä leikkaat sen pois. Ei se näkynyt. Niko, kato mikä tuolla. Hei. Jee! Niin sä leikkaat pois. Sani ilmaiset kohtit. Hitto. Jee. Laita takas. Älä näytä. Mä näytän sun naamaa. Mä vaan näyttää, että siinä on 25 katsojaa. Lähde pois. Okei. Siinä ekassa videossa on. Siinä on ekassa videossa on 25 katsojaa. Mä en saanut näyttää, koska Niko, mä näytän sen naamaa sitten. Mitä siellä katoat? Okei, joo. Heippa, hyvästi. Kiitos kun katsoitte. Joo, moi. Joo, hei. Niko! Sukki pitää sanoa hei. Heippa. Joo, heippa.